Hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi todella tervetuloa tähän koulutustilaisuuteen. Erityinen ilo, että teitä on paljon tullut paikalle ja paljon myöskin siellä yhteyksien päässä. Tämä koulutus on jatkoa sosiaalihuollon lainsäädännön uudistuksia toimeenpanevien koulutusten sarjaan, ja sen operoi todellakin sosiaali- ja terveysministeriön sosiaali- ja terveyspalveluosaston sosiaalipalveluryhmä, jossa on siis valmisteltu tänä vuonna voimaan tullut sosiaalihuoltolaki ja sitten näitä lastensuojelulain uudistuksia siinä samassa yhteydessä. Ja täällä on paikalla tästä järjestävästä organisaatiosta kohta tänne Framillekin tuleva Lotta Hämeen-Anttila, ja Virva olikin tuossa jo aloituksessa esille, mutta sitten myös Marjo Lavikainen, Annika Juurikko ja Riitta Burrell, mahtaako olla täällä paikalla siellä takarivissä Riitta, niin toivon, että käytte sitten koulutuspäivän aikana myös meidän oman väen kanssa keskustelua ja välitätte näkemyksiänne tänne tuleviin valmisteluihin. Erityisesti haluan kiittää kokemusasiantuntijaa, joka on ohjelmaamme lupautunut. On hyvin tärkeää se, että ne henkilöt, jotka valmistelevat ohjausta, on se sitten suositusta tahi lakia, ovat tiiviissä yhteistyössä kokemusasiantuntijoiden kanssa. Kuluneena vuonna olemme olleet eri yhteyksissä, paljonkin yhteyksissä, koonneet palautetta ja kuunnelleet herkällä korvalla. Tavoitteena on, että teidän äänenne kuuluu valmistelussa. Kiitos myös korkeimman hallinto-oikeuden ja hallinto-oikeuksien asiantuntijoille hyvästä yhteistyöstä tämän koulutuksen suunnittelussa ja tässä toteutuksessa. Olemme nyt semmoisessa tilanteessa kaiken kaikkiaan sosiaali- ja terveydenhuollon osalta, että viikonlopun linjausten jälkeen tulevaisuudessa 18 itsehallintoaluetta ja siellä niiden sitten sisällä 15 sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisestä vastuussa olevaa aluetta huolehtivat myös lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kokonaisuuden järjestämisestä. Samassa yhteydessä, kun näitä järjestämistahojen määrä laskee noin kymmenekseen siitä, mitä meillä tällä hetkellä on, myös rahoitus muuttuu olennaisella tavalla valtion rahoittamaksi järjestelmäksi. Ja kaikki tämä vuoden 2019 alussa. Palvelut järjestetään linjausten mukaisesti tulevaisuudessa asiakkaiden tarpeista lähtien ja hyvin yhteensovitettuina kokonaisuuksina. Ja nämä hyvin yhteensovitetut laajat lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kokonaisuudet ovat meillä hyvin voimakkaan kehityksen kohteena tällä hetkellä ja erityisesti hallituksen kärkihankkeessa lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa tämä kokonaisuuden määrittely, mallintaminen ja kokeilut ovat tärkeässä roolissa. Näistä kuulette sitten iltapäivällä enemmän. Uusissa linjauksissa painotetaan paljon siitä, että jatkossa kaikki palvelut ovat avoimen vertailun kohteena ja asiakkailla on oltava mahdollisuus tehdä näitä vertailuja. Eli sellaista rakennelmaa on tähän luotava, jotta tämmöinen avoimen vertailujen teko mahdollistuu. Tämä on myös tärkeää sen asiakkaan valinnanvapauden kannalta, joka myös aika lailla voimallisesti on tulossa nyt sitten tämän uudistuksen myötä järjestelmämme osaksi. Näissä on paljon miettimistä ja valmistelua vielä ennen kuin kaikki olisi valmista sitten vuoden 2019 alusta voimaan tulemaan. Mutta uskon, että lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kokonaisuuden kannalta olemme menossa hyvään suuntaan. Ja kärkihanke osaltaan tuottaa merkittävää uutta sisältöä näille alueille niiden järjestämisvastuun kantamisen tueksi.
Näillä ajatuksin lämpimästi tervetuloa teille kaikille. Toivotan teille hyvää seminaaria, sellaista seminaaria, jossa tapaatte jonkun uuden ihmisen ja jossa joku uusi ajatuskin entisten ajatusten rinnalle sitten voi tulla. Ja toivon, että käytte paljon keskustelua, evästätte meitä tulevien valmistelujen suhteen. Antoisaa koulutuspäivää teille kaikille.